Maapallon lämpötila ei ole vakio. Se on vaihdellut voimakkaasti viimeisen 4500 miljoonan vuoden aikana ja maapallo on jäätynyt lukuisia kertoja. Viimeisin jääkausiaika, kvartääri, alkoi 2,5 miljoonaa vuotta sitten. Kuten jääkausissa yleensä on kvartääriinkin mahtunut kylmiä ja lämpimiä kausia. Tässä satelliittikuvassa näkyy jäästä vapaa Eurooppa ennen kvartäärikauden ensimmäistä laajaa jäätiköitymistä, Elsteriä. Elsteri oli muiden jäätiköitymisten tapaan pitkäkestoinen ja se levittäytyi pitkälle Keski-Eurooppaan. Elsteriä seurannut lämpimämpi Hulstar-interglasiaali eli lämmin kausi päättyi noin 288 000 vuotta sitten Saaleen, joka on kvartäärin toinen suuri jäätiköityminen. Saalea seurasi lämmin Iim-interglasiaali, joka puolestaan päättyi kolmanteen suureen jäätiköitymiseen Veikseliin noin 115 000 vuotta sitten. Jääkaudet muokkaavat maastoa voimakkaasti ja tämän vuoksi viimeisimpien jäätiköitymisten vaiheet tunnetaan kaikkein tarkimmin. Seuraavaksi esitellään Veikselin levittäytymistä ja perääntymistä viimeisen 100 000 vuoden aikana. Noin 115 000 vuotta sitten alkoi jäätiköityminen, jota kutsutaan varhaisveikselin ensimmäiseksi jäätiköitymiseksi. Tuolloin jäämassat rajoittuivat melko pohjoiseen ja Suomestakin oli suuri osa jäästä vapaana. Ensimmäistä jäätiköitymistä seurasi lämmin vaihe Brörup, joka kesti noin 5000 vuotta. Lämmin vaihe päättyi varhaisveikselin toiseen suureen jäätiköitymiseen, joka ulottui etelämmäs kuin ensimmäinen. Toista suurta jäätiköitymistä seurasi vielä lämmin vaihe, jolloin jäätikkö perääntyi todella pohjoiseen. Lämmin vaihe päättyi keskiveikselin jäätiköitymiseen, joka on viimeisin kylmä vaihe Veikselissä, ja samalla myös kaikkein laajin jäätiköityminen. Tällöin jäämassat levittäytyivät Berliiniin ja lähes Moskovaan asti. Seuraavassa kuvassa nähdään Veikselin suurin levinnäisyys noin 20 000 vuotta sitten, jonka jälkeen jäämassa alkoi pienentyä. Jään perääntyessä kohti pohjoista saavutti se lopulta Suomen nykyiset rajat. Eteläisimmät osat paljastuivat jään alta mereen noin 14 000 vuotta sitten, jonka jälkeen vaiheittain perääntyvä jäätikkö saavutti lopulta kohdealueen noin 11 000 vuotta sitten.